Hai. Hyvä, hyvä. Mene. Hyvä. Nyt jos siinä Hyvä. menee se, että se menee. Hyvä tyttö. Siinä Hyvä. vaiheessa, kun se on pikun kaakun tuossa lähtemässä uimaan, niin silloin pitäisi heittää vielä joku kivi sinne viereen. Hyvä. Niin se antaa rohkeutta sille ja Ota. lähtee. Hai. Help. Hai. Help. Hai. Nyt ota kivi siitä rannasta ja heitä sen kiven sinne sen pukin viereen. Hai. Hyvä. Se yksi riistapukki tuossa taisi tuossa pusikon kohtaa, se on siellä. Se meni viimeksi. Hyvä. Hai. Sinne se koira kävi uimassa. Tuo hyvä tyttö. Hyvä tyttö. Joo. Hyvä. Hyvä tyttö. Joo.